Moikka taas kaikille. Mä näytän nyt mun muokkaamat petsit, niin se on ihan jännää. Yhtä petsi ei ole muokattu kauheasti. No, mennään suoraan videon pariin. Okei, tää on semmonen tässä on Foxy. Siinä on silmälappu. Tässä on jääsöpä. Mä muokkasin tän kuulakynällä, kun mä kaikki muutkin mustalla kuulakynällä. Niin, se on jääsöpä. Älpäsmäkki on vielä ja se on silmälappukin. Se on jääsöpä. Seuraava se, jota mä en oo kauheasti muokannut. Tämä kissa. Mä muokkasin tältä vaan tässä silmään ja tein sille pari tommoista haavaa niinku. Ja tuon nenään. Mun nenän, jos se näyttää. No ei se näy, niin ei näyttää. No niin, seuraava. Mun lemppari-petsi. Ja lepoittaa se. Kattokaa, sillä pitäisi olla valkoiset pisteet. Sillä on valkoiset pisteet tossa. Josta mä jätin. Joo. No, onko teidänkin mielestä kommenttiin, jos tää on super? Mä tein tällä niinku tommoset niinku viiheltä. Tää on niinku helpottimainen. Ja 2 tommoset nappia. Tai ihan se. Sillä oli ensin semmonen ihan pinkki nenä, niin nyt mä tein tällä mustan nenän. Ja sillä mä tein mustaksi. Valkoiset pisteen jätin vaan. Ja mä tein tommoset kuulamakaivot silleen, että mä niinku panin ne niinku, että mä yhdistin toihin silmiin. Tää ei oo poikatalon heipset, tää on tyttö. Ja tulee varmaan musiikkivideo tällä petsillä. Niinku vaikka Justokolta. Se tulee tänään myös. Heippa! Mun sisko esittelee vielä sen muokkaavan petsin. Enkä esittele. Okei, ei se esittele. No niin, mä vielä panen. Pankaa kommenttiin, kuka oli kauneista. 1:nkö? Tämä on 1. Tämä. Vai 2? Tämä. Spencer. Vaiko 3? Tämä Söpeliini Foxy. Mun mielestä tää 1 on Söpö. Tämä, jolla mä liikutan nyt. Tää on ihana. Hei, muistakaa. Pankaa kommentti, että jos tykkäsitte. Ei kun jos tykkäsitte, että täällä on taas tuo Iahika Ollinen. Ja tulee lisää LPS-videoita. Häivy siitä, sisko. Hei. Niin, tämä oli 1, jota mä nyt heiluttelen tässä, paiskon tähän. Ja 2 on tämä. Ja 3 on Foxy. Hei. Heippa. Oota. Se olisi ensi videoon. Moikka!